Eli moi taas kaikki. Tänään mulla on vähän erilainen facecam kuin viime videossa. Joten toivottavasti tykkäätte tästä facecamista, koska mä en tiedä tuonko mä vaihtaa tätä facecamia. Hehe. Mut mennään Minecraftiin. Yes. Ja minä pääsen Suomi lolliin. Jas. Juu, pitäis varmaan syödä vähän. Nyt se regenoi HP. Ikävästi HP:ssä, niin mä vähän siirrän sitä. Siinä se on hyvä. Hyvä. Mennään jonnekin muualle. Jonnekin mainiin. Onks täällä maini? Täällä itse asiassa on minigoldi ja maini. Odotellaan nyt toi. Täällä on zombiespawner. Jaa. Jos me nyt hoideltais tää spawner ihan peacefulilla. Koska mä en jaksa ruveta kuolemaan nyt tässä vaiheessa. Juu, täällä on spawneri. Ei tästä aika turhaa kamaa löyty täältä. Ei oikeesti hirveän hyvää. Tortsitettais. Ei meillä oo tortsei. Ois kyllä ollut kunnon expa juttu, mutta nyt easylle kokoisia takaisin luolaston pariin. Katos creeper. Sinne meni creeper. Tää on aika riski mainalla, jos peaceful ei ole päällä, mutta mainallaan nyt silti. Kyllä me tää luola löydetään, jos eksytään ja kuollaan. Tää on easylläkin aika riskialtista mainailla täällä luolissa. Syödään vähän pihviä. Syödään vähän pihviä ja sitten lähdetään uusiin seikkailuihin. Ei näy ketään. Se on vaan hyvä meille. Näin. Ei mitään. Eikö nyt tää video ollut tässä, joten se ois moro.